161-164, eli Mikko Vanhanen ja Toni Elfing. 162 edelleen kärkipaikalla Janni Levänen Päijät-Hämeen urheiluautoilijoista pitää kärkipaikkaa. Levänen on kuitenkin tiukassa puristuksessa siinä. Tähtinen tulee aivan kannassa ja pyrkii hakemaan ohituspaikkaa, nimittäin Tähtisen takana on sitten myöskin Aleksi Sarliin, joka pyrkii myöskin tuonne pääsemään kahden parhaan joukkoon. Levänen kärkipaikalla edelleen ja tuo kolmikko nyt sitten jakaa tässä vaiheessa näköjään tuossa kaksi parasta sijoitusta ja tällä hetkellä siinä Tähtinen pyrki ohi, mutta ei onnistunut ja Tähtinen on sitten vaikeuksia Sarliinin kanssa, eli täytyy ottaa tarkkaan tuo viimeinen kurvi sieltä. Levänen Päijät-Hämeen urheiluautoilijoista 162 on kärjessä ja siinä sitten 160 Joni Tähtinen, Akku Salminen Kyrösjärven urheiluautoilijat vuorsillaan jää siihen yhden kierroksen jälkeen. Jari Marjamäki Lempälä urheiluautoilijasta Kupapolkkarillaan kärkipaikalla, sitten selvä ero kolmantena Jaana, joka ajoi tuo Hiekka-Pekka sen verran kiinni, että putosi kakkospaikalta tuonne kolmanneksi tai neljänneksi siinä vaiheessa ja nyt sitten pystyy jo yhden sijaan nostamaan 167. Tyrillä kuitenkin Arden tulee Jani Paasonen Mentoharjun moottorikerrossa kolmantena. Tuo Jani Paasonen, joka menee kolmantena, oli Riihmeen jokkiskilpailujen nuorten luokan kolmas, joten hänelläkin on kokemusta jo tuolta sitten finaalipaikalta. Ja tällä hetkellä hakee myöskin tiukasti ohituspaikkaa. Tulee sinne rinnalle, mutta siellä on se Hiekkakasa, joka on paha paikka. Pystyy se kuitenkin hallitsemaan hyvin tuon tilanteen. Jarmo Aalto edelleen kärkipaikalla, mutta Paasonen hakee ohituspaikkaa. Mentoharjun moottorikerhomies, joka on varmasti Lautanen Randeliin ajelee rallia, rakenee jo kovin paljon jokkiskiloissa käydä ajelemassa, mutta näyttää siltä, että kuitenkin perinteet autourheilussa on Mentoharjun puolestakin erittäin tiukat ja näin sieltä sitten kärkikaksikko hiukan irtaantuu. Jarmo Aalto, Forssaseudun urheiluautoilijat numerosta 173 menee kärkeen. Jani tulee toiseksi Jani Paasonen Mentoharjun ja kolmanneksi 174 Jani Eerola Tampereen urheiluautoilijoista. Time for seuraavaan, eli 7. lähtöön, keräilyerälähtöön, joka on ensimmäinen keräilyerälähtö numerolla 85 tulee. Lähtö tapahtuu. Hyvin ottaa 166 sieltä kärkipaikan, eli Jaana Volanen siirtyy kärkeen tässä vaiheessa. Jaana Volanen kärkeen kun mennään ja näyttää siltä, että Pekka Pohjola Riihimäeltä on peränpitäjänä 142, tulee toisena ja siinä on näin ollen Sami Lindblom, Mäntsälän moottorikerro. Jaana Volanen johtaa, Sami Lindblom on toisena, 2 menee jatkoon ja nyt tuo kolmas sitten siinä on 164 Toni Elfing Valkeakosken Toijalan seudun urheiluautoilijoista, joka pyrkii vielä tuonne kahden parhaan joukkoon. Pekka Pohjola näyttää ottavan sitten hyvin varovaisesti tämän lähdön ja se tietää sitä, että putoaa jatkossa pois. Jaana Volanen pitää kuitenkin pikkuisella Fiatilla kärkipaikkaa ja 142 on siinä heti tuntumassa. Se tietää sitä, että siinä Sami Lindblom Mäntsälästä Toyota Corollallaan on tiukassa tuntumassa, hakee ohituspaikkaa, mutta 164 on Toni Elfing Valkeakosken Toijalan seudun urheiluautoilijoista ja Tonilla on se paikka, että hän on siinä kohtaa, jossa pyrittäisiin hakemaan ohitusta, jotta tulisi tuo jatkopaikka, mutta sitten sen verran asfaltilla pyörähtää, että putoaa muutaman metrin lisää ja kärkeen meni 142. Sami Lindblom Mäntsälästä ottaa kärkipaikan, Jaana Volanen tässä vaiheessa toisena Päijät-Hämeen urheiluautoilijoista. Siinä on tuo kärkikaksikko ja nyt tulee sieltä sitten Toni Elfing. Toni Elfing ottaa Jaana Volasen kiinni tuossa alameessä. Katsotaan pystyykään ohitukseen vielä tuolla viimeisellä paikoilla ja menemään kahden parhaan joukkoon. Erittäin upeasti siinä pistää kyllä 142 Lindblom. Ja sitten tulee tiukka kamppailu, Jaana Volanen käy kamppailua Elfingin kanssa, Elfing nousee, ei kunnioita tyttöä sitten laisinkaan tuossa kohtaa, vaan menee kärkeen. 142 kärkeen siis ja sieltä tulee Sami Lindblom Mäntsälän moottorikerrosta, joka ottaa itselleen tämän lähdön voiton 164 ja näin ollen jäät lähdöstä pois. 3 autoa on
josta lähdetään sitten hakemaan niitä kahta jatkoon menijää. Yksi tulee putoamaan kokonaan pois kilpailusta. 67 pääsee kärkeen ja siinä Tomi Peltola Kyrönjoen urheiluautoilijoista. 110 menee tässä vaiheessa toisena, eli Tommi Ahonen Karkkilan urheiluautoilijat, ja 163 Aleksi Sarliin Mäntsälän moottorikerho oli kolmantena, mutta nousi nyt toiseksi, ja Tommi Ahonen tässä vaiheessa kolmantena. Ja nyt sitten Tommi Ahonen ottaa uudestaan itselleen kakkospaikan, eli nyt nimenomaan tässä kakkospaikasta käydään tiukkaa kamppailua. Kärjissä menee Tomi Peltola Kyrönjoen urheiluautoilijat, Kone Liiken Kaitanen Polkkarillaan, tuossa kilpailupäin Polkkari kärki paikalla. Tommi Ahonen Polkkari kolmillaan, Karkkilan urheiluautoilijat tällä hetkellä on toisena, ja sitten kuplapolkkari siinä ja Aleksi Sarliin Mäntsälän moottorikerrosta. Numerolla 163 hakee ohituspaikkaa, mutta ei löydä. Superpoweria näyttää olevan siinä sitten kyllä golfissa niin paljon, että pystyy pitämään kakkostilansa. Tommi Peltola pitää kärkipaikkaa. Peltola johtaa, kun mennään tuonne hiekkausuudelle. Ja sitten tulee Volkkari Golfi ja Tommi Ahonen Karkkilan urheiluautoilijoista tässä vaiheessa toisena. Mutta Aleksi Sarliin ei anna periksi. Aleksi tulee siihen aivan perässä. Nyt putoaa tuon asfaltille tultaessa muutaman metrin, mutta heti varmasti tuossa seuraavan alamäkeen putoaa hiukan lisääkin. Pyrkii ottamaan alamäessä kiinni. Nyt tulee vauhtia lisää ja heti tuohon imaisee siihen kansaan kiinni. Kuitenkin muutaman metrin tässä vaiheessa vielä jäljessä. Tomi Peltola pitää kärkipaikkaa. Tomi Ahonen Karkkilasta on edelleen toisena ja nyt alkaa sitten Aleksi Sarliin hakemaan ohituspaikkaa. Ei löydä sitä, ei ainakaan ylitse pääse, se on varmaa. Yrittääkö sitten sivusta, kun voittajana tästä tulee Tomi Peltola Kyrönjoen urheiluautoilijat numero 67. 110 tulee toiseksi, Tommi Ahonen ottaa itselleen kakkospaikan Karkkilan urheiluautoilijoihin ja Aleksi Sarliin putoaa sitten tämän päivän kilpailusta ulos. 4 autoa on jälleen lähdössä, eli sieltä tällä hetkellä 100 ampaisee kärkeen ja näyttää siltä, että sieltä puuttuu numero 79 numerolla Tomi Janger tuosta lähdöstä. 100 kärkeen ja se tietää sitä, että Mikko Neirala Nurmijärveltä ottaa kärkipaikan. 167 tulee tässä vaiheessa toisena, eli Toni-Pekka Tyrylä. 170 Mika Katravuori on kolmantena. Ja 132 siinä Jan-Erik Teliö Keimolasta nyt tässä vaiheessa neljäntenä, mutta hänen vauhtinsa hyytyy tuohon ylämäkeen. Kärki kolmikko käy jälleen kamppailua niistä 2 paikasta, joista pääsee hyvin jatkoon ja sitten hakemaan niitä finaalipaikkoja semifinaaleissa. Ja sinne tulee sitten tiukka kamppailu kakkospaikasta 167-170 ja näin Toni-Pekka Tyrylä sportillaan on siinä tällä hetkellä edelleen kakkosena ja Katravuori Impillään pyrkii sitten ohitse sieltä 170. Ja tällä hetkellä 167 irtaantuvat siitä ja se tietää sitä, että Mikko Neirala Nurmijärveltä on kärkipaikalla ja tässä vaiheessa Toni-Pekka Tyrylä tulee toisena. Hämeenlinnan värit siinä on tällä hetkellä kakkospaikalla ja tämä kaksikko on hiukan jo irtaantunut siinä Mika Katravuoresta, joka ajaa Sampin Impillä ja Mika vielä pyörähtää tuolla kaiken lisäksi ja näin menettää sitten pelin tämän päivän kilpailussa. Se on selvä, nimittäin kärkikaksikko on jo tuolla niin paljon erossa, että ei ole mitään mahdollisuutta enää ottaa kiinni. Ainoastaan sitten joku konerikko tai jotain muuta haaveria, mutta jos ajamalla tullaan, niin tämä kaksikko menee jatkoon. Numerolla 100 Mikko Neirala, Nurmijärven urheiluautoilijat kuplapolkkarilla on 167. Toni-Pekka Tyrylä Hämeenlinnan autoilijakerho TT-kone Fortillaan tulee siinä toiseksi ja tähtivuokraus näyttää olevan vielä kyljessä oikein mukavasti, tuskin auto on tiekan jälkeenkin. Ja 132, näin tulee tämän lähdön kolmanneksi Jan-Erik Teliö Keimala urheiluautoilijat Riipilän koneen Polkkarillaan. Ja siinä joudutaan sitten irrottamaan sieltä penkasta tai rengaskadasta Mika Katravuorta vielä ja näin hänkin pääsee varikolle. Kun seuraava ja viimeinen eli 10. lähtö tähän keräilyerään